Marking new safe zone. Loadout drop headed your way. Tuonne, man. Onko me kauppaa sen? Hei, tuolla olisi... En mä tiedä kertaa, kun mä sen näen. Tossa äijä. Tähtää tän... Rassiverkki. Tähtää sniperin kanssa tän päin. Pisti pressarin tähän. Damn good shot. Hey. Hyppäs. Ei nää pingit. Hyppäs lisää tähän vielä. Wow. Katolla, katolla, katolla. Tässä kohta. Mä kokeilen tämän loot. Joo. Sisällä. Tullu tuolle. Ei ku selässä, vittu. Bounty on kato. Okay. On tuolla. Tästä hyppää tähän. Pakko hypätä alas, saatana. Yks crack täältä katolta. Knocks down here. Molemme down here. Nosti. Jätti. Kassari siellä sun päin. Hyppäs taas! Tota on tehokas tää baari. Contract confirmed. Ei pitäis ATV sanoa. Hiilalla yksi kaveri sitten vielä. Tää on tuolla noilla hallissa. Oho, eka tappo letkoa malli ees. Oppu kaksu tietä. Mulla on munari. Joo, mulla on takana. Siniissä. Tää on tuolla. Juoksee alapuolella. Zone highlighted.
Joo, ottakas, otetaas merkit pois. Kaupalla myös. Mä en tiedä. Tuo on yläkerta. Tässä alapuolella on sitten kukas. Heitin munnarin mut. Tuolla bunkkerissa on, missä toi seteli on spotattu, niin siellä on kanssa. Ja joo. Se on downilla bunkkeri. Meidän alapuolelta tuli jäi jäi. Nyt meni bunkkeri just meni jäi jäi. Peltipussi heitä. Juoksi bunkkerissa pihalla, toisellakin puolella. Räkkisen. Tiinisellä on. Joo, kolme täyttiä meillä. Over. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Olisiko meidän alapuolella yksi contract. It's over. Come on, grab that. On täällä näkyy valo. Heitin munnarin. Joo. Entä saa mitään tänne? Oliko tässä alapuolella? No, on tässä meidän alapuolella. Hän se tuntuu, ei mennä. Me kierretään PV:n kanssa kattajalta. Tuu sit vielä loadaa sit tasa. Jaa. Vittu! Ja heti voitan mä. Kyllä. Ei mua ammuta, tää on tyllä hän... Ai hastumme. Kaverit on täällä katon kanssa. Juu. Mä täppään. Ei tarkka toimia, mutta mä menin jo maailman nukkuttu. On se vähän. Oh, mä tulin jo. PV-llä on toi.
Tässä katolla, katolla. Joo, mä tipun jalassa. En nyt sotii tuossa pihaa. Heitä mun armi. Montako näitä kaksi äijää tonne down? Katolla on ainakin. Katoltis pois sieltä aku alhaalta, sieltä aku alhaalta kans ulkoa. Sisä, nopea kättä, kiinni. Yes. Viimeinen tiimi. Alhaalla. Tukki, downi. Tässä sinisellä merkillä, tässä kulmassa. Joo. Kontel. Pelekkää tuttua vetä. Vittu toi oli sekaava peli kyllä. Oli. Jep. No joka asunnossa oli jotain.
Lakkaa tulleen tää auto tutuuks. Häh? Jep. Lakkaa tulleen tää auto tutuuks, millä lähetään aina servulta pois.